Huovutus on monipuolinen käsityötekniikka, jolla saat luotua pieniä kivoja koristeesineitä, mutta myös käyttöä kestäviä ja pitkäikäisiä käyttöesineitä. Märkähuovuttamalla eli kuuma veden, saippuan ja hieronnan avulla saat pitkäikäisimmän ja kestävimmän tuloksen. Näytän nyt, miten huopakukka tehdään. Pinkkiä neulahuopaa, keltaista raitamerinoa, vihreätä raitamerinoa, liilaa raitamerinoa, keltaista kimallevillaa, punaista löyhäkierteistä villalankaa, ompelutarvikkeet, sakset, Marseille saippua, pieni ämpäri ja bambu- tai kaislamatto. Leikkaa pinkistä neulahuovasta halkasijaltaan noin 20 sentin ympyrä. Ei tarvii olla niin symmetrinen. Ensin tehdään kukan alapuoli, eli tää vihreä puoli. Otetaan vihreää raitamerinoa ja asetellaan tummaa vihreää säteittäin. Ja sitten ulkolaidalle vaalea limevihreä. Ohkaiset kerrokset. Mutta ei tarvi olla kovin symmetrinen, sillä tämähän nyt on kukka. Ja sitten pinkki neulahuopa päälle. Sitten otetaan liilaa raitamerinoa. Vedetään siitä taas tummempia sävyjä ja vaaleita reunaa. Näin. Sitten keltaista kimallevillaa piristämään työtä. Vedä siitä tällaisia ohkaisia suikaleita. Ja asettelen nekin säteittäin tähän työhön. Sitten vähän lisää kiiltoa eli mulberisilkkiä. Ohkaisia suikaleita. Ja lopuksi leikataan tällaisesta löyhäkierteisestä villalangasta pätkiä. Hajotetaan sitä vähän. Ja koristellaan kukkaa. Näin. Sitten ruvetaan huovuttamaan. Hyvä apuväline on tällainen limupullo, jossa on 7-8 reikää isketty naulalla tonne päähän. Sieltä tulee kuumaa saippuavettä sukkelaan. Kuumaa saippuavettä hillitysti. Ei ole tarkoitus uittaa työtä. Vähän voit hierasta, jos kuivat kädet on, niin käsiin saippua. Ja sitten rauhallinen, pieni, pyörittävä liike. Jos hosut työn alkuvaiheessa, niin karvat on missä on. Käy työ läpi kohta kohdalta. Hyvin hissukseen ja varovaisesti nyt ensimmäisellä kerralla niin, että kuidut alkaa kiinnittyä. Ja käytä koko kämmentä. Mikäli vaan pystyy, niin on parempi tehdä paljain käsin, koska silloin tuntee, mitä työssä tapahtuu. Mutta jos tuntuu, että kaikki jää sormiin kiinni, niin sit voi laittaa hedelmäpussin käteen
ja tehdä sen avulla. Ja tätä hieromista jatketaan sitten niin kauan, että työ on kiinteä. Välillä kannattaa puserella kylmät vedet pois. Tämmönen pieni työ kestää kyllä pusertamista. Ja sitten kuumaa vettä päälle. Kuumaa saippua vettä siis. Koska kylmä työ ei huovutu. Ja nyt kun se on vähän jo kiinteä, niin kato, että sun käden liike kulkee ulkoa sisäänpäin. Silloin sä et venytä työtä. Eli käsi pyörii koko ajan ulkoa sisäänpäin. Ja taas jos kylmenee, kylmät vedet pois. Ja kuumaa peliin. Sitten kun nämä kuidut ei enää irtoa, niin voi käyttää vähän raisumpia otteita ja vauhdikkaampaa käden liikettä. Niin kuin näet, niin siellä kaikki kuidut pysyy kiinni, myös toi löyhäkierteinen lanka, joka on kaikista haasteellisin. Näin. Katsotaan toiselle puolelle. Täälläkin pysyy kaikki kiinni. Sitten voi vähän kokeilla, tuntuuko työssä liikettä. Jos työ tuntuu jo kiinteiltä, eikä siellä enää heilu mikään, niin sitten voidaan siirtyä seuraavaan vaiheeseen. Otetaan sakset. Ja leikataan tästä kolmio pois. Tämä kolmion kanta saa olla 3-4 senttiä. Tuonne keskelle asti. Ja sitten pyöristetään nämä kulmat. Saa pyöristää ihan reippaasti. Tostakin vähän pois. Noin. Ja jatketaan kiinteyttämistä. Jos huopaa haluaa leikata, niin se kannattaa leikata puolesvälistyötä. Silloin siihen tulee semmoinen luonnollinen reuna ja kukaan ei edes huomaa, että sä oot jotain leikannut. Nyt huovutaan erityisesti nämä leikatut reunat. Tässä ei nyt haittaa, kun tämä on kukka, vaikka tämä on vähän epäsymmetrinen, koska kukat on vähän epäsymmetrisiä. Nyt kun tämä on ihan kiinteä, niin voidaan vähän kutistaa työtä. Eli laitetaan tämä ryttyyn täältä keskeltä. Näin. Ja sitten taas kuumaa vettä päälle. Ja runtataan oikein kunnolla kämmenten välissä. Eli nyt vanutetaan tätä pienemmäksi. Kutistu heti leveyssuunnassa. Sitten jos tuntuu, että siinä on liikaa pituutta, niin saman kutistamisen voi tehdä myös toiseen suuntaan. Mutta kokeillaan vähän. Eli tämä on kukka, joka kierretään näin. Ja se alkaa olla aika hyvä. Joo. Se voisi riittää. Eli nyt vaan käydään huuhtelemassa kylmällä vedellä. Kylmällä vedellä sen takia, että siitä ei tule pörröä. No niin, sitten tehdään tää kukan emi ja varsi tästä keltaisesta raitamerinosta. Vedetään siitä semmonen 10 sentin tupsukka.
Noin. Ja ekaksi ihan kuivana pyöritetään napakaksi rullaksi. Voit tehdä sen käsien välissä tai sitten jotain bambumattoa tai kaislamattoa avuksi käyttää. Kuivan pötkön pitää olla aika napakka. Siellä pitää melkein tuntua semmoinen lanka siellä sisällä ennen kuin sen kanssa voi lähteä eteenpäin jatkaa työtä. Kuumaa saippua vettä. Ja huovutetaan se kiinteäksi. Jos tuntuu, että siitä tulee jotenkin ylipitkä, niin kuin täällä on tämmöiset suippokärjet, niin heti alkuvaiheessa puututaan asiaan. Sitten lopuksi sitä voi vähän kutistaa vielä kuuman veden ja saippua avulla. Ihan pyörittämällä voima-avulla kuin palloa tuolla kämmentäpälissä. Näin. Ja lopuksi huuhdellaan taas kylmällä vedellä. Ja muistetaan pestä kaikki saippuat pois. Näin. Nyt on kaikki osat valmiina. Kun kukka ja varsi ovat kuivia, ompele ne yhteen ja kiinnitä taakse tausneula kiinnittävistä varten. Jos haluat oppia huovuttamisesta lisää eri materiaaleista ja niiden mahdollisuuksista, voit tutustua kirjoittamaani huovutuskirjaan.